Miten se laulu meni? Mitä sinä huiskittarjoilija? Mitä sinä huiskittarjoilija sikana? Jumala, tästä tuli hieno elokuva. Saatana tuli taas sen. Hyvä on. Oot siinä aika sälli. Joskus kun sä vaan ryhdyt, niin sä pystyt jotakin tekemään. Se on se ryhtyminen. On vaikea. Niin on, se on vaikea. Kohta loppuu varmaan muistikortti tästä kamerasta, kun on niin paljon elokuvia. Ääniraitaa voisi vähän editoida, jää nämä omat höpinät pois. Lucy in the Sky with diamonds. With URL. With URL. Lucy in the sky with URL. On se sontaisi. On se kuitenkin.